Täällähän haisee täällä luolassa vittu vieläkin ummehtunut persereikä. Mutta ei mitään. Huomenna olisi tarkoitus lähteä sinne. Mulla on reimarinen kaiku. Nyt on, että reimarinen otan käyttöön ja pilikri tuonne tullut akku. Akku tulee tuonne alle. Käy vähän pilikillä huomenna koettelemassa, että tulisiko sitä. Siedään vähän vapoja ja käy vaan koettelemassa, että mitä sillä niinku irtos vai irtosko mitta. Sittenhän mulla, mitä mulla on tullut nyt hankinta, niin seuraavaksi minä hankin, nyt kun olen pakuaato hankkinut, tai tuon dieselpaku, niin työaato, niin seuraavaksi minä hankin niin perheaaton sitten isomman kuin pösö on. Semmoisen 7-8 paikka se liukuovilla, onko se semmoinen rysleri, vaan mikä se tullut olemaan, se näkee tuossa, mutta jonkun semmoisen minä aion hankkia ja sillä lähdet puistella sitten perheen kanssa ja emäntä sopkevän neuvolla ja blää blää blää. Kyllähän te tiedätte nämä kuviot. Mutta vielä pitäisi yksi auto hankkia tuossa, niin eiköhän sitä sitten tuossa päästä asiassa eteenpäin. Ja ja sitten tullaan vielä hankita listalle, niin hankin tuossa niin ajattelin tuossa, että varmaan tuossa viimeistään maaliskuussa, niin sitten tullut semmoinen kaveri kuin Snowdog, eli moottorireki. Voitte YouTubesta, jotka ei tiedä katto. Se on semmoinen reki, sinne tullut pulukat perää, pulukkaansa penkkiä, blää blää blää, pystyy istumaan ajamaan. Rikster-raktori, vai mikä vitun raktori, moottori. Siinä on semmoinen moottori, niin kuin, vähän samalla niin kuin ruohonleikkurissa. Ja sillä piässä on niin kuin 30 piässä on jäljellä menemään ja mikä etu siinä on moottorikelekka? Nyt joku kysyy, että miksi et osta moottorikelekka? No sen takia, kun vittu siihen tarvii kaiken maailman kärriä, vittu peräkärriä, hirveätä kärriä sen kuljetuksen, niin kun en minä nyt tiedä lähde mihinkään vittuun, jos minä lähden kallaan jonnekin, niin sitä maita pitkin sinne ajaa. Niin sen sopii tuohonkin minun Vectranin peräkonttiin sen laitteen ja pulukat ja silloinpa lähettiin. Ja se on todella mielenkiintoinen ja mukavan näköinen vehe. Ja paljonko se söi? 2-3 litraa syö 100 bensoa ja sillä piästelee motoreilla sitten. Jossain vaiheessa tässä pilikinreisuja. Ja paljonkohan se on se hinta? Se oli jotain 3 tonnin hujakota, kun se on se moottorireki. En minä muista, olipa mitä oli, mutta semmonen jossain vaiheessa tullut tuossa talveen. Katsellaan tässä ja testaillaan sitten ja tehdään videota ja näin poispäin. Mutta eipä tässä tämän kummoisempia. Huomenna käypä vähän koettelemassa pilikille ja näin ikkästi ja niin sanottu pilikkipäivä ja ja pilikkipäivähän on. Se on aina hieno päivä. Tosi hieno. Mutta ei tässä tämän kummoisempia. Lopetellaan näihin kuviin ja tunnelmiin. Katsotaan, jos saataisiin materiaalia sieltä ja näin ja pilikkijaksoa tulille. Huonolla on syönti ollut, ei voi mitään. Tiukassa on ollut kalaa, mutta toivotaan, että pikkuhiljaa. Viimeistään maaliskuussa, kun alkaa lämpiä, niin se on viime vuonnakin, mutta katsotaan, ihmetellään. Se on ei muuta kuin näihin kuvia tunnella.